Se piti olla kova rauta. Kaikki rahat siihen satsattu. Vittu, onko siellä viisasta? Saatana, että saa hävetä. Etes kunnon kärryjärät sinun lapsellesi ostaa. Joka autossa tulee joskus jotain pikkuvikoja. Näihin meno. Menikö se rikki? Mitä tuokin täällä vielä pasteeraa? No sehän on pappi. Totta kai se häätalo. Kostea ilma. Olisiko se virran jakajassa? Paska pappi. Viina haisee nokka. Oikee pappi se on. Ja minun ystävä. Pappiskoulut käynyt ja kaikki. Ystävä? Oli jo kansakoulussa aivan höpöjätkä. Oltiin samalla luokalla, istuttiin vierekkäin. Varasti minulta penaalista täytekynä. Eväsleipien päältä vei makkarat. Ja viivottimen. Metalliviivotin. Kullinsa näytti. Tänä viivottimella mittaili ja leuhotti. Aivan höpöjätkä.